Ilias Ilius. Olisiko toi ihan hyvä? En mä tiedä, mennään siihen. No mennään siihen, kelpaa kyllä. Mennään siihen. Kuulostaa ihan hyvältä. Ui saamari, kun et jännittää sikana, että ei vähän aikaa niinku... Ai tää valitsee automaattisesti nää. Joo, joo. Okei. Okay. Randomilla tulee siis. Joka se. Tää on muuten aika nätti tää alku spawnihuone. Tää on muuten oikeesti aika hieno. Että tää on kuin tämmönen temppeli, temppelin ruins. Tää on tämmönen hyvän kurkku. Oi saa. Mikä sulle tuli? Nielasin väärän kurkkuun. Joo. Vedet silmissä täällä yritä. No joo. Missä sä oot? Mitä jos ei laiteta sitä näkymättömyyttä ennen kuin näkee toisen tyypin? No mitä se järki? No okei, okay, se on. No mutta se on ihan perseet, kun toinen vaan menee näkymättömän täällä pyöriä. Me tiedätkö, kun me kävellään tosta ohjaa kumpikaan enää toista, niin se on tyhmää. Sä et pistänyt aikarajoitusta tähän ollenkaan. En muuten laittanutkaan. Tää on liian iso mäppi tähän näin. Ehkä vois suosiolla hakeutua tänne. Oi! Oi! Missä sä oot? Mitä? Ei, mä yritin vaan häkkää sut. Noin sitten. Noin, no niin, jos ei olisi pitänyt yrittää häkkää, olisi pitänyt vaan suoraan oikeesti ampua. Olisi ollut niin paljon parempi. Play of the game. No niin, niin. Ei, no. Miksi tää peli heittää näitä juttuja oikeesti? Mä oon kyllä hävinnyt aina nää farait. Mut sulla on kyllähän hemmetin hienon näköinen tossa skini ihan niinku, jos ollaan rehellisiä. Tää on Halloween skin. Mut eiks tää Halloween tuu kohta taas? Halloween tulee muuten taas pian. Joo. Ei siihen, ei se oo pitkä aika. Pystyis itekin saamaan nyt. Et mulla on mun tuuri käännähtänyt. Mä oon saanut tän vuoden aikana tasan yhden legendarin ite. Siis mä oon pelannut sekä pleikalla että PC:llä. Sä pelat pleikalla, niin siinä se ongelma on, että saat sinne. Siit ei saa tästä mitään legendaria koskaan tässä pelissä. Tai mä en saa, mutta mä sain pari viikkoa sitten sain Junkratille legendaria. Silloin sit Summer Games legendaria. Niin tota... Siitä edellisestä, niin mä en edes muista milloin... Ai! Ei! Ah! Ei! Kuolepit! Missä sä olet? Ei! Sä olit sinne puhuttu! Mä oon aina hävinnyt nää vitsin farahtaista. Ai himmetti oikeesti, en mä voi ottaa sun epäasi turpaa. Mä oon niinku gens. Mikä skini toi on? Toi on outdated. Sulla on tota paljon rumempi skini. Tää Oni skini on hieno, mutta tää on kyllä nykyään typerä, kun tää voi vaan ostaa. Ja kaikki on... Paljon me pelattiin? Joku 2-3 tuntia joo, sitä. Se oli ihan hullu. Se oli ihan ei oo mitään järkeä. Yhden skinin takia niin pitkä aika. Nyt sen pystyy ostaa. Ei oo kyllä vörtti ollenkaan. Mut joo. Niin tota, mä sain legendary skinin sille Junkratille, niin joku justiin pari viikkoa sitten. Olin kyllä pikkusen yllättynyt, että kato mä sain legendary, oli tässä koko vuonna en ollut suurin piirtein saanut. Siitä oli joku puoli vuotta viime legendarystä, niin oli vähän silleen, että huhhuh. Siis minkä levun ne saat playalla? No silläkin mä oon aika samoissa, joku 50-levelinen tällä sillä uudemmaa käyttäjällä ja sillä vanhaakin joku 50-levelinen. Oh. Niin ja sit muuten siellä Pirkkalassa, sä et ilmestynyt paikalle, niin tota... Ei ilmestynyt! Oliks se siellä? Misko? Mä oon niin paljon porukkaa ja kaikkea, niin mä viittin tota... Aa. Niin mä sain siellä saakelin legendariskin niille hemmetin asuksen koneille siellä. Pikkusen kun alkoi, tuli hirveä suola. Eikä. Ota siitä. Pikkusen kun tuli hirveä suola, kun... Mä en oo saanut itse omalle käyttäjälle legendariskinia millään. Oliko se Summer Game homma tai se? No mitähän? Oliko silloin se Summer Games tapahtuma? Ei tainu olla enää. Tai Summer Skinit. Ei ollut mun mielestä. Mä sain siis... Sain kyllä siinä Junkratilla onneksi Summer Gameskin, niin nyt kun mä saan sille legendari. Mut siellä! Hemmetti, sitten tulee legendari, mut se oli tietysti rahaa, mut kun joka tapauksessa sekin on legendari, siinä tulee ihan perhanasti rahaa, niin... Pikkusen kun tuli suolaa, kun... Heti kun siellä oli 2 lootboxia avattavalla, niin sit kun mä saan 2 lootboxia on toisen koneelle käytännössä, niin sit saa tulee legendari vaan muille jakaa. Sitten se asuksen pelaaja otti sen akkuntin käyttöön. Just niin. Mä väitän, että ne on samoja koneet, kyllä ne pyörittää varmaan noissa jossain tapahtumissa. Mm. Niin mä voisin veikkaa, että ne vois olla samat skinnit vielä myöhemminkin. Mutta ihan by the way, niin mulla on kyllä aika hyvä track recordi tän läskin kaa. Mitä? Mitä tapahtui? Mä en tiedä, mulla on kyllä niin hyvä track recordi tän kaa, että mä en aina tullut hävitä tätä näin. Yii! Lataa nyt vittu homo! Vitun läski onne! Jep, älä muuta sano. Miks? Tää on hullu, kun nää voi parantaa itse, kun nää tota... Ei tässä on mitään järkeä. Yli sama juttu, no niin, ultia vaan sata. Ai.
Yes! Oi jättä, se oli tiukka kyllä. Älä. Tää ei mitään, tää on ihan hullu hyvä taisi. Tää pitäis nerffaa, ei tässä on mitään järkeä parantaa itseänsä. Mä en osaa täällä pelaa yhtään, mä en oo pelannut. Oi että. No hyvä, sitten tulee tasainen, koska tää peli on meinaa 2-2. Tää on nyt tiukkaa, tää on tiukka. Mut se on, musta tuntuu, että tää oli kaikki aikaisemmatkin nää meillä 1-1 on ollut tiukkoja. Mut saat kyllä, sä oot voittanut niin, ne molemmat kaksi aikaisempaa. Mua ei haittaa, vaikka mä hävitän, kun tilanne on sit sen jälkeen 2-1. No niinpä tietysti. Mietit vaan sitä, et... Et ei se haittaa, vaikka mä hävin. Näinhän se on. Oli kyllä meillä yhtä tän neekerin. Nyt kun sä oot kuonut pitkän aikaa mitään, niin susta on tullut kans tommonen Jamie tapoinen hirveen räävä. Sivun joka toinen sana, niin lentää tää R-päätä siellä. Ja... No sillä lentää aina, sit se on aina ihan humalassa. Mitäs teet? Mitä? Hei hemmetti. Ei mä missäsi kaikki. Älä viitti. Älä viitti, älä tapa mua. Mitä tää lyö? Miksi tää lyö? Tällä on saatana... Oh. Ei! Miten voi ampua kaikki? Miten voi ampua kaikki ohi? Mä oon miten voi ampua... Mä tein, mä vaan rämppäsin kaikki sitä. Loita. Mä oon muin tos... Mä olisin... Anaalirouva. Tää on muuten hyvä. Täällä saa snaippaa oikein kunnolla. Mulla oli niin helppo, mä olisin niin saanut sut tapettu. Mä oon joku kolme panos siitä niinku 2 metrin päästä ohi sun. Mä olisin, ei oo todellista. Sen takia mä hävin tän vielä. Mulla on snaippaaminen hallussa. Mä pelasin eilen Samia tota JMin kanssa vähän Overwatchia, niin mä tuhosin kyllä. En analla, mutta heti kun mä käytin videomakeriin, niin sillä mä osuin kyllä, niin snaipit aika kivasti, oli aika liekeis siellä, niin. Kyllä sä tunnet, mut kyllä mä oon sen sniperis. Minä oon se kikkeliskopaa. Mä oon kodin pelannut aina. Niin, no mäkin palasin kodia kyllä silloin 5 vuotta sitten vielä. Me vedettiin aina Search and Destroy the Clanissa. Search and Destroy kaikilla sniperit. Trickshotteja siellä. Ei, vitu homo! Vitun, ei! Älä nyt vaan karkaa, saakeli sunkaan. On se sniperi kyllä. On se sniperi kyllä kova, on se kyllä. Ei anna armo ollenkaan. Tää sen jättä. Sulla on jotain kolikoita pyörittele, no niin. Young man cash, man. Young man cash, man. Tää se käy töissä oikeesti. Mee töihin. Ei, en mee, kun pelaan Overwatchi. Niin, no joo. MLG-pelaaja. MLG-pelaaja, niin. Koska OV? Ei, miks ette OV? I welcome. Miten kaikki menee ohi? Älä. Tässä on ehkä vähän lähemmäs, mutta tää on niin kuumattava, kun tää on niin lähitellen koko ajan. Ei, miten sä sanoo hyvin? Miten? Ei, 4-3, ei saa! Sun kivekset vaan levis tänne, mä syön ne ilman. Ai, mä en halua hävii tätä näin. Ei, Orissa, mä vihan tää hahmo. Oh, mutta tää menee kyllä tiukalle, koska jos meikä voittaa tänne, niin se on 4-4. Eiks tää on 5 kiinni vai monesta? Tää on joo, tää on 5 voitosta loppu, eli tää on tommola. Jätkä voi voittaa tää jo nytte. En halua antaa sun voittaa, mutta no. I let you win. I let you win. I let you win, koska mä en halua Orissalla pelaa. Joo, tää menee kyllä tiukaksi nytte. Mä yritän olla hiljaa ja kuunnella, että missä kuuluu jalanjälki. Missä sä menet? Siellä? No niin. No niin, Nössä. No niin, Nössä, tuu tänne. Mä en sä ootanutkaan noin kaukaa. No niin. Vittu, onko sitä mitään järkeä, mä olen vaan shieldeen takana. Jep, älä muuta. Ai! Äiti! ei lopeta! Ei mulla ole tätä shieldia, mitä? Come on! No niin! Mä oon Overwatchin maailmanmestari. No niin! Mennään pelaa uuskin. Mä viittinyt sinne Pirkkalaan tulla rökittää, se on... Mä hävisin Pirkkalas koko siinä aikana 2 matsia niinku 2 katsojalle. Kato nyt, mä syön. Mitä jätkö on päällä? No niin. Levitoi, liian ylempi arvo niin kaikki muut leijuu päällään siellä. Tavallinen levitoiminen on liian tylsää, niin jätkä vaan vetää siellä pään päälle. Mutta tää on kyllä revanssi kyllä heti nyt, mä haluan voittaa.
Elikkä se on 3-0 nyt tila. Taitaa olla. Sovitaan näin. Ei, se oli ihan sairaalajat, mä olisin sanonut levelin. Come on, se oli niinku ihan sentin päässä. Ai saako tästä, tästä saa pisteitä vielä? Kyllä saa. Ei tässä saa yhtä paljon kuin noista online-matsista, mutta näistäkin saa kyllä. Ilios vielä, taas hyvä mappi, mennään tänne. Toivottavasti tulee nyt eri hahmoja. Niin no, se heittää randomilla, ei sitä tiedä mitä tulee. Mä en halua sitä Farah. No niin! Jes! Mä olin sanonut, että Farahia mä en halua, sillä on typerää lennellä siellä. Mut tota tää... Tää on hauskaa. I'm not gonna be mercy. Can't stop the healing, yeah. Ei oo muut ku... Tota... Yks vastaa yks tilanne, niin ei tässä voi oikein ketään hiilata, mut no. Hiilahan tää itteensä. Eiku toki tää vaan niillä sauvoilla saa vaan melee. Joo, pelkki melee, kato lentää vaan täällä ja melettää. No vedetäänkö pelkki melee? Okei, okay, vedetään pelkkä melee nyt. Noniin. Huau, vetää dildolla saa tänä naama. Pitäis laittaa tuon nopea vaihtoa silleen, että tää melettää tosta ampumisnäppäimistä, niin ei tarvi sitten rämpiä tätä. Mä tiedän missä oon. Mä kuulin sun jalanjäljet. Niin minäkin. Hei, äiti! Opeta mä näet, noni. Ai saatana! Missä sä olet? Ei, älä lopeta! Mitä? Älä lopeta. Okei, okay, lisää. Ota lisää. Ei nää saa itsestään helttiä koko ajan. Voi saakin. Ei mä kuolen, mä kuolen. Ei, miks vielä? Lopet, ei. Ei miten? Kiitä dildosta naamaa. Mä väitän, että mä osuin varmaan 2 kertaa enemmän kuin sä, mut sä ei saa nää heltit siinä takasi aina. Kun mä yllätin sut siinä alkuun, mut ei sitten. Winston. Joo, jätkällä kun on raiva toi. Tos noin. Tää tulee olemaan hauska. Tänään saat spawnilta vetää tää hirveen hyppysarja. Tää tulee olemaan muuten tosi typerä itse asiassa. Vähän niinku sillä orin saa, että molemmat kämppii vaan niiden sieltien takan siellä. Mut eikö sähkö mene siitä lävitte mun mielestä? Ei, mä en oo itse asiassa varma. Missä vitussa sä hiivit? Mä en tiedä missä sä hiivit. Vitu runkkari apina saatana painu vittu. Oi. Älä me karkuun. Äiti. Yes! No niin, sieltä tulee taas. Apina hyökkäs kimppu. Sieltä on hyökkä, ei pärjää. Sarja, nyt jos mä tän hävin, niin mä oon kyllä, mä häpeen. Mikä skini sulla on? Mikä toi oli? Sulla on joku ihan oma skini siellä. Niin no, mä en täällä kyllä pelaa yhtä. No mä tuhosin eilen tällä justiin kanssa, kun sarjahan oli... Mä tiedän, että tällä hyvä, mutta sen mä... Joo, tai ainakin olin hyvä, mä en oo pelannut tätä siis hirveesti, et... Eilen kyllä tuli silleen, kun pelasin Sami ja Jamie kanssa, siitä tuli hyvää lämmittelyä, kun pelasin tällä muutama matsin, niin... No. Greetings! Ei, mä en osaa pelaa tällä! Tää on pyrsistä hahmo! Tää on just paras hahmo. Täällä on vaan saakelisti HP:tä, niin vähän typerää. Yi, älä osu sen palle. No niin, kiitos! Mulla on vielä puolet HP:stä. Oli kyllä unajaa. Nyt on tullut vähän silleen miellyttävämpiä hiroja tähän. No niin. Klassikko. Ai, mitä sulla on tää skini tällä? No niin. Jaa. Tää on muuttunut sillä, että tää ei saa enää healttia ollenkaan siitä. No sehän oli ihan sairaan OP vielä jossain kohtaa. Tää muutenkin, tää tappaa kaikki jossain puolessa sekunnissa, niin se on kyllä vähän ihan hyvä vaan. Silloin kun tätä ei saanut millään edes hengiltä, tää muutenkin tappuu kokonaisia tiimejä tyyli yksi. Niin oli no vasta. Niin, tuu siis haastaa tää prätkähiiri. Prätkähiiri. Jep. Tää oikein yrittää, eikö tää niinku... Reaper ei ole tarkistus olla sellainen kunnon badass pahis, niin jos sanot sitä hiireksi, niin kyllä menettää vähän sen painoarvonsa tässä näin. No. Prätkähiiri. Mä näen sut. Mä olisin teleportannut sinne, mutta en mä kehtaa, kun sä tapat, mutta heti kun mä teleporttaan. Äiti! Saakeli, just tota mä en halunnut. Just noin, ei olisi pitänyt teleporttaa, olisi pitänyt olla nössö oikeesti.
Oi! Vittua! Oi vittu, se oli kyllä unajaa. Eikä! Mä otin hirveen riski, mut silti kyllä. Silti tuli takaisin kyllä toi. Sulla on sitä Grillmeister 7-6 tai sitä. Mä en saanut tästä skiniä, vähän jäi harmaa. Joo, se ois kyllä ihan kova olla. Grillmeister 7-6. Grillmeister 7-6. Ei yhtään pervon kuulonut muuta. Jep. Anaalirouvan kanssa grillimaistus. Joo. No niin vittu, ei nössä, mä vaan juoksen sun. Ai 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 ai. Ei nössä. Ai ai ai. Missä sä menet? Etkä nössöilee se. Tuu tänne alas kattoo niinku mies. Miks? Missä sä menet? Sulla et kuule, kuuluu otan hirveen näpytyksen. Näpytysnakutus sieltä koko ajan, mutta tota Nak. Mut ei näe koko äijää missään. Kuuluu vähän jalanjälki. Menikö se tossa? Oliks se sä? Oli. Oh. Ai vittu vata homo. Sä oot kyllä niin suorasuinen nykyään. Ei. Tasapeli! Oliks se tasapeli? Oli. Mitä toi tarkoitti? Tapoitko sä itse? Eikö mitä vittu? Ei, siis tapoit itse, siis tapoit mut. Niin siis ikävi silleen, että mä ammuin sen ohjuksen sua vatsaan. No, mäkin ammuin ohjuksen kanssa. Niin, niin kato kun ne lensi samaan aikaan ja sit molemmat ehti kuolla siinä. Ei vittu, sovitaan ettei saa hiilaa, vedetään tällä speedboostilla. Joo, pelkkää speedboostilla, se on sen typerä. Itse asiassa se on varmaan se syy, minkä takia tää oli vakkarina pois päältä, kun mä laitan sen ei, päälle. Ei nää saa toisia hengiltä mulle kuin tökkäämällä tässä kentässä, vittu. Täällä pitää vaan olla lähellä, kato toista tyyppiä, niin se helpottaa elämää. Tää on muuten aika nopea tempo. Jos ei olisi PC aimi, niin mieti kyllä pleikalla yrittäis vetää samaa. Ei! Yes. Jätkä kuka kyllä tuhostaa. Kuka on musta mies? Kuka on musta mies? No niin. Ne on paljon parempia musiikissa, kato. Jotain kun on jats. Tuo näytti ihan jotain jatsbändin jäsenet. Nyt on Genji taas. Tää Genji on kyllä ihan hauskaa. Tää ei oikein sitä, että molemmat vaan pomppii ihan missä sattuu ja yrittää osua epätoivasti toiseen, mutta ei kumpikaan osu. I need heat. Kun nää lentää nää panoksetkin vielä niin hitaasti, niin sillä on tosi vaikea osua siihen toiseen, kun niinku pitäis ennakoida koko ajan, mut ei sit oikein tuu mitään koskaan. Mut I need healing. I need require healing. I require Genji. Healing. We are in the same play. On the same level. Että se on kyllä hyvä video. Missäköhän mä menen? Tähän pääs oikeesti, noni. Hoho! Siis miks tää on siistii? Mä en tiedä, että tää on tämmöinen. Tää toimii normistikin. Mä en tiedä, missä sä oot, mutta mä ainakin leikin täällä. Mulla on tällä liukumäki täällä. Onko? Tää on ihan hullu läppää. Moro. Ui vittu. Äiti. Ei, mitä on missasin tosi swift strike. Genshillä ei saisi missata noin swift strike, muuten kusee. Ei niin. Ei vittu, menee niin paljon ohitte koko ajan. No jep, täällä kyllä menee koko ajan ohitte. Oi saatana! Mihin sä menit vittu? Missä mun piti ite jossain palmuissa siellä? Mikä rantalama sulla? Missä sä menet? Siellä. Ei, ei. Ei vittu. Ei vielä viitti. Missä menet? Ei. Oh, oh. Kuole! Yes! Ei! 10 HP:ta! Vittu! 10 HP:ta! Oli ihan vitun vähän HP:ta. 10! 10 oli, ai että. Noniin. No niin, tästä tulee varmaan ihan tyhmä taistelu. Joo, siis tässä täällä on ihan turha pitää sitä shieldia, kun sillä ei tee yhtään mitään tässä. Mut se tekee tämän laitonkin. Nyt muuten pidä huoli, että boostaa itseasiassa jonkin kaivoon tässä heti alussa täällä. Tää ei väistä hirveän hyvin tuolla. Tää on rappusin tuu. Kun sä chargeet, niin tota. Täällä on muuten niin painavat askeleet, että tässä alle kuulee, mistä toinen menee. Tuh, tuh, tuh. Ei, mä mitä? Mä lensin vaan joku 10 metriä ilmaa, mitä? Ei, miten toi osunut? Älä viitti! Missä sä menet? Miten mulla on näin vähän HP:ta? Yes. Ei! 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 Mä olin kaksi kertaa ihan sairaan lähellä. Mäkkäri. Oh, mikä sixpack? No niin, ja sulla on taas jotain ihmeen legendariskinia täällä. Paljon sä ostit niitä oikealla rahalla, niitä lootboxeja? En mä sano niitä summiikin, ne on vaan tupevisa vinkku.
Mutta tota, mulla oli äsken pari kertaa osuus se mikä toi se, kun se heittää sen tulilieskan, niin se oli kaksi kertaa ihan siinä niinku osuus suhun, mut ei. Sä olit just sen kulman takan silleen, puoliksi kurkkasit, se ei ihan osunut, niin pikkusen kun oli typerä, mä olisin saanut sut hengiltä sillä, mut ei sitten. I'm high as fuck. Sä oot jossain tässä lähellä koko ajan. Hei! Jee! Se on siinä! Se on siinä! Meikä voitti! No niin. Kerrankin! I let you win. Justiin. Mitä, mut sä saat play of the game vielä? Toi on tyylikäs kyllä toisikin niin oikeesti. Kun on semmonen jatsmuusikko tää. Hei, miten sä osuit noin hyvin kaikki nää? Tuosit ihan täysii. Mut joo, se on 3-1 nyt tää virallinen tilanne taitaa olla. Eiköhän tää siinä video on hyvä tässä lopettaa. Joo, niin mäkin mietin. Patsit, mulla on nyt kaksi lootboxia, mä avannan kyllä tän videon loppuun vielä. Nyt please legendary, nyt jotain please, anna mulle legendary, anna please. Yks rare täällä, niinku come on, mitä nää on? Kaikki on tähän roskaa. Toinen kerta toden sanoo. Toisen kerran silleen, että sai vaan yhden ranen. Tää on ihan roskaa oikeesti. Tää peli ei vihaa mua niinku. Mikä sun pitää nyt vaan pistää sen rahaa sinne. Niin. Oikeet rahaa vaan käyttää. Nyt vaan kun sä oot PC-llä pelaat sitä, niin pistät oikeeta rahaa. Oikeeta rahaa vaan, niin eiköhän se kohta olla tippu legendaryä itellä.